Ja oikein hyvää joulun aikaa tälle kaikille ja tervetuloa Tino Lintunen ja kotimaiset vihannekset ja hedelmät ohjelman pariin. Eihän tähän kakkosjaksoon mennyt kuin jumankauti 5 vuotta tässä välissä. Haluatteko tietää, mitä siinä välissä kävi? No, minä kärsin elinkautistuomiota siitä tomaattien vasaroimisesta. Ei kato mamma siedä semmoista, että ruvetaan ruuan kanssa leikkimään ja tärvelemään vaivalla hankittuja kirsikkatomaatteja. Kirotut kirsikkatomaatit. Mä en tuu pääseen tästä traumasta yli. Mutta, mitä mä olen keksinyt teille tähän maagiseen kakkosjaksoon. Tää on aivan huikeeta. Ottakaa ihan hetki, siinä mä käyn hakemassa teille tämän aarteen. Mikä mehukas. Mikä maaginen kielletty hedelmä. Oi. Nimittäin tässä. Vitamiinipommi ja terveyspommi, mitä me kaikki tarvitsemme. Päärynä Pyrus communis on hedelmäpuuna viljelty ruusukasvien heimoon kuuluva puu, joka on läheistä sukua omenapuille, eli maalus. Päärynäpuu eroaa omenapuista suippokärkisten lehtien, huiskilokukinnon, valkoisten kukkien, kokonaan erillisten vartaloitten ja latvapuoleltaan tyvipuolta turpeamman hedelmän kautta. Päärynän hedelmä on syötävä. Hedelmä on kypsynyt ruskeanvihreä, mehukas ja maukaan makea. Päärynän kotimaa ja lajin kantamuodot on epävarmoja. Luultavasti se on risteytystulos muun muassa lajeista Pyrrhus acres Keski-Aasiasta ja Pyrrhus persika, Syyria ja Iran sekä itämaisista lajeista Pyrrhus cordata ja Pyrrhus elaeagnifolia, jumalauta, tämmöisestä sijansasta. Siis saatana. Päärynöikää mun puolesta ihan rauhassa. Eihän täis maistu lapsuuden trippipillimahuulta. Voi saatana, mikä siivo tästä tuli taas. Ei jumalauta, millä budjetilla näitä jaksoja tehdään. Mä saatana syön varmaan pelkkää joulukinkkua koko loppuvuoden perkele. Nyt on, sanotaan, että on hyvin mehustunut nyt tämä ympäristö. Ei siinä. Siinä oli ainakin ensimmäinen tuotantokausi, jumalauta. Olipa vörtti. Mutta kuka nämäkin nyt? Kuka palkkaa mulle henkilökunnan siivoamaan tämän kaiken? No millä mä palkan maksan siivoojalle? Ei tästä tuu, jumalauta. Jaha.